No niin, elikäs meille saapui vihdoinkin Remedyltä pakettia, eiköhän oteta selvää, mitä se sisältää. Hyvin on ainakin käytetty pakkausmateriaalia. Eipähän mene paketti lyttyyn. Täällä on jonkinlainen yllätyslaatikko. Tällainen paperilappu sekä Remedyn tietoja. Avaimenperähihna ja jälleen jonkinlainen laatikko. Tällainen pienoishahmo. Täällä näyttäisi olevan sitten itse eBay-ostos. Lisäksi täältä vielä löytyi tällaisia. Nämä ei kyllä ikävä kyllä taida näkyä tuota oikein videokameralla nämä. Täällä on postikortin. Lisäksi täällä on tällaisia. Tällainenkin vielä löytyy. Tässä olisi nyt itse sitten se nimmaroitu konsoli. Ja tosiaan kuten huomaa, niin paketti on avattu, mutta se on vain niitä nimmareita varten. Ymmärtääkseni muuten tämä on aivan käyttämätön setti. Otetaan täältä paketti auki. Tämä jäi tyhjäksi. Täältä löytyy sitten konsoli. Ja tässä se sitten olisi. Katsotaan, jos saadaan se kokonaan kuvaan. Siitä löytyy nimmaroitu konsoli. On se upea. Kyllä. Tämän näköinen. Lisäksi täällä taitaa olla sitten ohjain ja muut. Täältä löytyy ohjain. Täällä on sitten virta-adapteri. Täällä on HDMI-kaapeli. Täällä on sitten nämä muut lippulappuset. Niin, ja itse asiassa täällä on tietenkin myös Quantum Break.
digitaalinen koodi Xbox Storeen. Sekä sitten Alan Wake Xbox 360 ja voi pelata myös Xbox Oneilla. Näitä nyt ei tästä sen kummemmin avata. Itse asiassa muuta löytyy jo tuo parempi malli Xbox Oneista, joten tätä ei tarvitse sitten avata, mutta tai niin kuin näitä ei tarvitse ottaa käyttöön. Tuo kone menee luultavasti hyllyhyn ja tämä ohjain on kyllä aivan siisti. Tosin multa löytyy myös se Xbox Elite Controller, eli ei tätäkään varmaan sitten tarvitse ottaa käyttöön. Täällä on nämä setit. Nimmaroitu konsoli on kyllä todella upea eBay-ostos ja rahathan menivät sitten hyvään käyttöön. Täällä itse asiassa oli tämä Remedyn kirje ja täällä sitten lukee näin. Moi Jani, kiitos tuestasi syöpätutkimuksen hyväksi. Toivottavasti viihdyt meidän pelien parissa myös jatkossa. Tällainen kirje oli mukana. Ja tosiaan nyt mä vähän siivoan tätä aluetta tästä ja sen jälkeen katsotaan mitä nuo laatikot sisältivät. No niin, eli tässä olisi sitten kaikki oheistuotteet, jotka tässä mukana tuli. Täällä oli yhdessä laatikossa tällainen Max Payne 2 pinssisarja. Todella hienoja pinssejä. Ja sitten varsinkin tämä näiden säilytyskotelo on tällainen erittäin hieno. Tämän näköinen. Sitten täältä löytyy tällainen muistiinpanovihko ja kynä. Ja mä ajattelin ainakin tämän laittaa jakoon sekä sitten tämän Remedyn avaimen perän. Elikkäs laittakaa vaikka kommenttia tänne tähän videoon, jos haluatte osallistua tämän avaimen perän sekä sitten muistiinpanon arvontaan, niin mä sitten arvon sieltä osallistujien kesken muutaman voittajan. Ei muuta kuin suuri peukutus Remedylle. Tämä oli kyllä todella hieno setti ja on ilo omistaa tuo nimmaroitu konsoli sekä sitten vielä pääsee vaikka sillä pelaamaan noin Alan Wakein Quantum Breakin läpi, mahdollisesti vieläpä striimaten. Tämä oli kyllä sen verran hieno, että tämä menee sitten omaan hyllyyn. Mä otan vielä sen pois täältä, niin näet tarkemmin. Tämän näköinen on kyllä erittäin upea. Täällä oli tosiaan tämä kortti. Katsotaan vielä tämä läpi. Tämä on tämmöinen pieni Remedyn esittely. Muun muassa tehnyt Quantum Breakin, Alan Wakein, Max Paynen ja Dieter Rallin. Sekä nyt on sitten tulossa jokin Project 7-niminen. Luultavasti tuo on siis jokin projektin nimi vielä. Varsinaisen pelin nimi varmastikin muuttuu sitten. Suuret kiitokset näistä Remedy ja kaikki te kommentoijat. Se on hei hei.